Tervetuloa teille kaikille. Tässä videossa mä esittelen teille mun GTA-autot. Ja tää on mun mielestä parte 4. Ja mä menen vähän nopeammin nää, mitkä on ollut ennen. Tässä on tää. Tää oli viimeksi, eli GTA Mersu. Sitten on tällainen. Tämmönen. Tääkin oli viime osassa ja tääkin oli viime osassa. Tää ei ollut viime osassa. Tää on ihan perus Karin Kuruma. Ja tää on niinku tämmönen vähän tuunattu. Ja tästähän on siis Armored-version, mutta mä en ostanut sitä, koska mulla on ollut jo sellainen, mutta ne on tuhottu. Ja se täällä on tällaisia, tämmönen. En muista, oliks tää viime osas, mutta tää on just tämmönen GTA Mersu. Sitten Skyline. Tällainen. Tää ei ollut muistaakseni viime osassa. Tää on Karin Futo, tämmönen vähän erikoisversio. Ja tää on ihan hieno auto. Sitten on toinen GTA Mersu, ja sitten tääkin oli viimeksi. Sitten on taas GTA Mersu, ihan hieno. Sitten on taas. Tää ei ollut viimeksi. Tää on niin kuin GTA Mersu. Tässä on vähän yhdistetty erilaisia Mersuja yhteen. Ja tää on vähän tuunattu. Sitten taas Karin Futo. Joku Karin Sulttaani. Ja Karin Sulttaana RS. Ja tässä on nyt kaikki mun autot, ja on vielä toinen autotalli, jossa on just ne Fast and Furious-autot, ja ne näkee sitten sitä edellisestä osasta. Tilaa kanava, jos haluat, ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Hei hei!